Ja seuraavaksi vois Milla tulla tän esteen. Joo, mä tuun. Mut siis Elina, pääseksä siis tänään meille? Joo, kyllä mä ainakin luulen, kun ei mulla tänään mitään. Hei, kuka tuolta tulee? Häh? Ai missä? OMG Milla, näetkö sun uuden trailerin? No ei toi nyt niin hieno oo. Siis Milla, on sä tosissas? Asuuko jossain kiven alla? Meidän toi on aika uusi traikku. Miksi noin hienoa traileria tulee edes meidän tallille? Toi on ihan varmaan joku kuulistelija. Milla, älä nyt heti mollaa. No, menettelee. Oisko voinut olla vähän parempi paikka? Älä nyt heti valita. Tääkin maksoi jonkun verran. No ihan sama. Sä oot muutenkin tottunut maksaa mun tavaroista tänne verran. No kyllä Donnakin maksoi jopa vähän enemmän, niin ei siinä oo mitään ongelmaa. No kyllä se on hevonen vähän eri asia. Meppä sitten hakee se Donnakin sieltä, että pääsee joskus kotiin lähtemään. No joo, kyllä mä saan Hepan trailerissa ottaa. Ihan oikeesti, jaksa iskää enää. No mulla ei koko päivää aikaa. MG, onks toi sitä mitä mä luulen? Onks toi Hannover-tamma? No onks nyt hevosrotu niin ihmeellinen? Mä en oo ikinä nähnyt noin kaunista heppaa. Hys Milla, nyt hiljaa, suojelet kentälle päin. Enhän mä edes sanonut mitään. Ei mut Milla, nyt on tärkeet kyseessä. Moi. Moi, mikä sun nimi on? Mun nimi on Elina. Joo moi, mä oon Grisella. Haluaisit sä näyttää mulle vähän paikkoja? Ja tosiaankin mä oon Milla. No mut siis, Elina, tuutko sä? Haluat säkin Milla tulla? No totta kai mä tuun. No voidaanko mennä kahdestaan? No okei, mulle kyllä käy. Milla, älä sittenkään ehkä tuu, kun me haluttais mennä vaan kahdestaan. No just joo, mitä vitsiä toi nyt tarkoitti? Tuu nyt Elina. Joo. Oikeesti on niin kivaa olla yhdessä. Haluatko tätä tulla munkaan illalla hööksiin? No mut mä kyllä lupasin, että mä menen Millalle, mut kai mä voin kerran jättää välistä. No totta kai voit, ei se mitään haittaa. Siis jep, se tulee maksamaan 200 €. Just joo, no nyt taas yhdessä. Nyt mä menen sanoa niille suorat sanat. Elina, taas saatan Grisellankaa. Oikeesti minkälainen ihminen sä oot? Sun piti eilenkin tulla meille, mutta sä jäit vaan Grisellankaa. Niinku, sä lupasit, sä huijasit mua. No mitä sä nyt alat raivoo? Kyllä Elina saa olla muitakin kavereita. Älä nyt jaksa, sä oot vaan kuin kirpparityttö oikeesti. Siis sulla ei ois varaa hööksiin riimunnaruun. Se on hyvä. Mitä sä Elina sekoilet? Sä oot itekin ostanut vaatteita kirppareilta. Sä teet tän kaiken Grisellan vuoksi. Yhden on varmaan vaan jonkun korun ostanut. Niin älä ihan oikeesti jaksa aina valittaa. Sä oot muutenkin mä paljon nuorempi, tyhmempi ja ärsyttävämpi, niin voit vaan mennä pois. Mä oon ihan samaa mieltä, mene pois. Siis me ollaan oltu 5 vuotta kavereita. Sä et oo ikin sanonut mulle mitään tollasta. Siis huomaatko sä itekin? Sä esität coolia Grisellan vuoksi. Tytöt ihan oikeesti, mitä te täällä huudatte? Hepat vois säikkyä. Ei täällä oo mitään hätänä, me ollaan kyllä hiljempaa. Okei, no hyvä sitten. Elina, mulla olisi vähän asiaa. Siis mun äiti sai uuden työpaikan, niin me joudutaan ehkä muuttaa. No ehkä, me muutetaan kyllä. Joudut sä vaihtaa tallia? Joo, koska me muutetaan toiselle puolelle maapalloa. Oikeesti, kenen kaa mä sit oon? Kyllä sä nyt jotain kavereita löydät, mutta älä oo sen milloinkaan, mutta mun täytyy lähteä nyt, koska mun äiti odottaa mua autossa.
Lähette siis jo nyt? No, soitellaan. Joo, mun pitää nyt mennä. Moikka. No, okei, moikka. No, eli no, missä se Grisella nyt on? Mä luulen, että pestiksi. Sori Milla, mun on pakko pyytää sulta anteeksi. Mä oon ollut tosi töykeä sua kohtaan, kun se Grisel tuli. Mä haluaisin olla sun kaveri taas, koska Grisel joutui muuttamaan. Aha, heti kun Grisella lähti se palauduit. Mä en sanoin, että kaikki johtuu vaan Grisellasta. No joo, ehkä se on totta. Sä oot kyllä ihan oikeas. Mut, haluatko sä tulla meille yökylään tänään? Joo, pidetään tyysota iltaa! Jee! Jee!